Miten näet konseptin, miten se auttaa pelaajia ja miten se eroaa sun mielestä muista laukausvalmennuskonsepteista? No minusta siis konsepti on loistava. Totta kai laukominen on yksi jääkiekon perustaidoista, joka korostuu mitä korkeammalle mennään, niin sitä enemmän niin tällaiset erikoistaidot korostuu pelaajien osaamisessa. Ja mun mielestä se, että on niin kuin yksityiskohtaisesti alettu valmentaa sitä, että kuinka lauataan paremmin, tehokkaammin, lujempaa ja tarkemmin, niin se on erinomainen asia. Pelaajille siitä on varmastikin todella paljon hyötyä, koska aika pitkälle on menty tämmöisillä toistoilla aikaisemmin ja eikä niin kiinnitetty huomioon siihen tekniikkaan ja siihen, että miten pystytään myös tätä pelivälineen ominaisuuksia maksimoimaan. Ja se on mun mielestä myös se asia, mikä on hiukan erilainen aikaisempiin konsepteihin verrattuna. Mitkä on ne isommat erot SM-liiga ja NHL-pelaajan välillä sun mielestä? Pelinopeus on varmasti suuri ero Suomen SM-liiga ja NHL välillä. Eikä se niinkään tule siitä, että kuinka lujaa luistellaan, vaan siitä, kuinka nopeasti peliä pystytään prosessoimaan ajatuksen tasolla ja osataan ennakoida, että kun kiekko tulee pelaajalle, niin hän tietää jo, mitä sille pitää tehdä ennen kuin koskettaa kiekkoa. Ja tietenkin sen lisäksi tämä pelin tempo ihan niin kuin luistelemalla ja pelin tempo kaksinkamppailussa, kuinka kovia kaksinkamppailut, että siitä varmaan ne suurimmat erot syntyy. Mä oon kattonut noita maalintekotilastoja, laukausprosentteja. Meillä on SM-liigassa paljon pelaajia, joilla on alle 10% tämä laukomisen niin kuin osumatarkkuus. Ja NHL:ssä niin alle 10 ei pääse 150 parhaan laukojan joukkoon maalintekijöissä. Niin näetkö, että siihen on joku selittävä syy, minkä takia NHL:ssä pystytään tekemään paljon paremmalla prosentilla niin kuin laukauksiin nähden niitä maaleja? Että onko siellä niin kuin laukauksen kovuudet, tarkkuudet tai tuottamisnopeus, tai mistä se voisi johtua, että meillä SM-liigapelaajat tarvii aika ison määrän SM-liigassa, että ne tekee maalin, kun NHL:ssä nämä lukemat on ihan toista luokkaa. Jos ihan nopeasti pitäisi analysoida tuota, niin veikkaisin, että laukujien tasossa on isompi ero kuin maalivahtien tasossa. Suomihan on perinteisesti aina tuottanut huippumaalivahtia ja liigatasolla on erinomaisia maalivahtia, jotka ei varmasti niin kaukana NHL-tasosta kuin sitten taas kenttäpelaajat ja ihan huippumaalintekijät ja laukujat. Mites tämä Best Shot-järjestelmä hyödyntäminen esimerkiksi NHL-tason pelaajille, kun olet päässyt nyt muutaman vuoden ajan tuossa meidän järjestelmään tutustumaan ja nähnyt täällä paikan päälläkin, niin miten sä näet tuommoisen kovan syötön harjoittelun ja syötön voiman hallinnan harjoittelun merkityksen sitten, jos tähdätään sinne aivan niin kuin maailman huipputasolle? Varmasti se on just tällainen erikoisharjoittelu, se valmistaa kaikkein kovimpiin matseihin. Se on tosi mielenkiintoinen, kaikki ne palaset, mitä siinä Best Shotin järjestelmässä on, niin tämä syöttökovuus, suoraan syötöstä laukuminen, kuin sitten ihan paikaltaan myös laukuminen. Tietenkin se jääelementti on se, mikä siitä puuttuu, ja sitä on vaikea saavuttaa, mutta se, että niin kuin opitaan oikeat syöttökovuudet, opitaan ampumaan kovemmista syötöistä suoraan ja sitten opitaan käyttämään sitä mailan ominaisuuksia hyväkseen niin, että se todellakin lähtee niin kuin dynaamisesti ja teknisesti oikein se laukaus, niin onhan se aika huimaa ollut katsoa, että minkälaisia laukaisunopeuksia siellä ihan junnut ja teini-ikäiset kaverit vetelee ranteella, niin se on ehkä ollut se semmoinen suurin tekijä, mikä ainakin mulla avasi silmät totaalisesti, että jos 4-15-vuotiaat kaverit ampuu 140-150 ranteella, niin jotain tehdään kyllä todellakin oikein. Järjestelmähän toimii siis ehdottomasti myös jäällä ja me tehdään paljon harjoituksia myös jäällä. Sitä osuutta ei tietysti sulle päästy vielä näyttämään, mutta nämä Kalajan Sami ja Hakkaras ja Harri, ketkä meillä on siinä ne spesialistit, niin he on tuoneet tavallaan, että pitää lähteä se voimantuotto ensin paikaltaan ja sitten vasta viedään jäälle, kun sitä teknistä kehittymistä on siellä. Niin näetkö, että se voisi olla esimerkiksi joku osaharjoittelu, jos teillä on pelaajilla jääaikaa tai niillä, jotka on healthy scratchissa, niin voisiko he työstää jopa niin kuin kauden aikaa pelien aikaankin omaa tehonsa niin kuin järjestelmän avulla jopa jäällä? Ilman muuta, ja meillä varsinkin täällä kun olosuhteet, että me pystytään kahta kaukaloa hyödyntämään jatkuvasti silloin, kun me harjoitellaan, pystytään tekemään yksilöharjoituksia ennen treeniä ja treenin jälkeen puhtaalle jäälle. Ja mulla on tietysti just se, että mä en päässyt vielä teidän järjestelmää testaamaan jäällä, vaan ainoastaan sillä keinojäällä ja kengät jalassa, että totta kai jäällähän tämä tulee vielä ihan eri
tasolle tämä koko systeemi ja ilman muuta sitä pitäisi pystyä hyödyntämään sekä kauden aikana että kausien välissä. Ja me palkattiin Kolumbuksessa ensimmäisenä koko NHL:stä koko päivän toiminen taitovalmentaja, joka nimenomaan tekee pelaajien kanssa töitä eri osa-alueilla, luistelusta, kiekon käsittelyyn, syöttämiseen ja laukomiseen. Ja se oli vähän jännä, että tätä pelaajien kehittämistyötä tehdään kyllä ennen kuin pelaajat saapuu NHL, mutta sitten kun pelaaja on NHL, niin sitä kehitystyötä ei tehdä yhtä paljon. Se puoli on pyritty korjaamaan ja varmasti tämä tämmöinen laukomisen harjoittelu on yksi sellainen asia, mitä pystytään jatkossa parantamaan vielä paljon.